Jos tämä video löysi tiensä näytöllesi tänään, minun on saatava sinut ymmärtämään yksi asia ennen kaikkea muuta. Psyyken valtakunnassa ei ole onnettomuuksia. Eino Mäkinen kutsui tätä synkronisiteetiksi, täsmälliseksi hetkeksi, jolloin sisäinen ja ulkoinen maailma kohtaavat antaakseen sinulle viestin, jota et voi enää sivuuttaa. Ja viesti on tämä. Olet saapunut jyrkänteen reunalle, jota suurin osa ihmiskunnasta yrittää välttää koko elämänsä ajan. Olet kulkenut läpi jonkin, joka tuntui olemassaolosi pahimmalta hetkeltä. Se on voinut olla menetys. Se on voinut olla tunne-elämän romahdus. Se on voinut olla hiljaista uupumusta, jota kukaan ympärilläsi ei kyennyt ymmärtämään. Ja olet jäänyt pohtimaan, mikä sinussa oli vikana. Mutta entä jos sanoisin, ettei mikään ollut vialla? Entä jos sanoisin, että kokemasi ei ollut romahdus, vaan valmistuminen? Eino Mäkinen huomasi, että jokainen sielu, joka etsii kokonaisuutta, kohtaa lopulta sen, mitä hän kutsui nimellä loppukoe. Se ei ole älykkyystesti. Se ei ole fyysisen voiman testi. Se on testi kyvystäsi selviytyä sen kuolemasta, mitä luulit olevasi. Tänään tulet ymmärtämään, miksi kärsimyksesi oli itse asiassa harkittua valmistautumista. Tulet ymmärtämään salaisuuden, jonka Mäkinen löysi oman punainen kirja kautensa aikana, sen, jolloin hän sukelsi oman psyykensä syvyyksiin ja palasi muuttuneena. Ja mikä tärkeintä, tulet huomaamaan, miksi tämä läpikulku aktivoi sinussa tietyn voiman, tietyn taajuuden, joka on aikeissa magnetisoida elämääsi todellisuuden, jota et edes kuvitellut mahdolliseksi. Sillä totuus on tämä. Se, joka läpäisee kokeen, ei palaa entiselleen. Ja maailmankaikkeus, liikkeellä, joka vaikuttaa lähes runolliselta, alkaa antaa tälle ihmiselle sitä, mitä hän ei olisi koskaan voinut saavuttaa vanhaa naamiota käyttäen. Mutta ennen kuin pääsemme tähän paljastukseen, minun on vietävä sinut takaisin alkuun. Sillä ilman ymmärrystä siitä, mitä sisälläsi tapahtui, et pysty tunnistamaan sitä kultaa, joka käsissäsi nyt on. Ymmärtääksesi, miksi olet täällä, on ensin ymmärrettävä sen romahduksen raaka välttämättömyys, jonka olet juuri kokenut. Eino Mäkisen maailmassa mikään ei ole koskaan lopullisesti kadonnut. Kaikki vain muuntuu. Mutta jotta muutos tapahtuisi, on ensin tapahduttava täydellinen, tinkimätön tuho. Tämä on se vaihe, jota alkemistit kutsuivat nimellä sisäinen muutos. Ja jos katsot tätä videota, juuri tämä prosessi on hiljaa purkanut elämääsi sisältä ulospäin. Mäkinen havaitsi vuosikymmenten tutkimustyön aikana, että ihmisen persoonallisuus rakentuu harvoin totuuden perustalle. Sen sijaan rakennamme elämämme sarjan projektioita varaan. Ajattele psyykeäsi kuin elokuvaprojektoria pimeässä huoneessa. Koko elämäsi ensimmäisen puoliskon ajan projisoit voimasi, arvosi ja turvallisuuden tunteesi ulkoisille kankaille. Projisoit auktoriteettisi esimiehisi ja mentoreihisi. Projisoit onnellisuutesi romanttisiin kumppaneihisi. Projisoit tarkoituksesi ammatillisiin asemiisi ja sosiaaliseen statukseesi. Et elänyt omaa elämääsi. Elit elokuvaa, jossa odotit maailman olevan pääosassa. Mutta loppukoe alkaa täsmälleen sillä hetkellä, kun projektori rikkoutuu. Yhtäkkiä kangas pimenee. Tämä on hetki, jota alkemistit kutsuivat nimellä pimeys. Se oli alkemistisen työn ensimmäinen ja pelottavin vaihe, kaikkien materiaalien pelkistäminen tummaksi ja yhtenäiseksi massaksi. Elämässäsi tämä ilmeni äkillisenä ja selittämättömänä merkityksen katoamisena. Katsoit uraa, jonka rakentamiseen meni vuosia, ja se näytti tuhkakasalta. Katsoit ihmissuhteita, joiden luulit olevan pysyviä, ja ne tuntuivat vierailta. Katsoit peiliin, ja ensimmäistä kertaa et tunnistanut siellä olevaa ihmistä. Tätä Mäkinen kutsui psyykkisen energian vetäytymiseksi. Ja useimmat ihmiset, saavuttaessaan tämän vaiheen, joutuvat täydelliseen paniikkiin. He uskovat kokevansa kliinistä romahdusta. He yrittävät korjata tilanteen juoksemalla takaisin omiin vanhoihin versioihinsa. He yrittävät sytyttää kuolleita suhteita uudelleen. He yrittävät pakottaa innostusta töihin, joista ovat jo kasvaneet ohi. He yrittävät ostaa uusia asioita täyttääkseen hiljaisuuden. Mutta sinä teit jotain toisin. Pysyit pimeydessä. Tunsit tyhjyyden tukahduttavan painon, ja silti et paennut. Ja juuri siksi läpäisin kokeen.
Sillä Mäkinen löysi salaisuuden, jonka moderni psykologia usein sivuuttaa. Psyyke ei vedä energiansa pois, ellei se valmistaudu valtavaan evolutiiviseen harppaukseen. Energiasi ei kadonnut, se siirtyi maan alle. Se vetäytyi ulkoisesta maailmasta, koska sitä tarvittiin uuden minän sisäiseen rakentamiseen. Vanhan version sinusta oli kuoltava, koska siitä oli tullut liian pieni astia. Olit jättiläinen, joka yritti elää nukkekodissa, ymmärtämättä miksi seinät halkeilevat, ja juuri tässä kohtaa minun on pidettävä tauko kanssasi. Sillä kun kuljet tämän sisäinen muutosvaiheen läpi, kun pimeys päättyy ja psyykkinen energiasi alkaa palata keskukseen, taajuudellasi tapahtuu jotain erityistä, ja maailmankaikkeus alkaa vastata täysin eri tavalla. Ehkä olet jo alkanut tuntea sen. Kummallisia synkronisiteetteja, oikeita ihmisiä ilmestymässä oikeaan aikaan, pieniä mahdollisuuksia versomassa tyhjästä, on kuin ovi olisi auennut, etkä vielä tiedä tarkalleen, miten astua sen läpi. Siksi minun on kerrottava sinulle jotain, mikä muuttaa tavan, jolla suhtaudut kaikkeen tästä hetkestä eteenpäin. Sitä kutsutaan nimellä valon avain. Se on materiaalia, joka on rakennettu erityisesti kaltaisillesi ihmisille, jotka ovat jo kulkeneet pimeysvaiheen läpi, jotka ovat tunteneet vanhan elämän murenevan, ja jotka ovat nyt valmiita pääsemään käsiksi siihen, mitä Mäkinen kutsui alkemistiseksi kullaksi, todelliseen ja tietoiseen kykyyn houkutella vaurautta omaan elämään. Sillä totuus, jota harva kertoo, on tämä. Vanha suhteesi rahaan oli suora heijastus vanhasta suhteestasi itseesi. Kun olit pirstaloitunut, projisoiden voimasi muihin ihmisiin, myös vauraus oli projisoitu ulkopuolelle aina jonnekin, minne et yltänyt. Mutta nyt, kun psyykkinen energiasi on palaamassa, nyt kun olet tulossa suvereeniksi, vauraus tarvitsee uuden kanavan saavuttaakseen sinut. Ja tuo kanava on juuri se, mitä valon avain opettaa avaamaan. Se ei ole pinnallista manifestointia. Se ei ole toksista positiivisuutta. Se on syvää työtä, joka yhdistää jungilaisen individuaation periaatteet psyykkisiin lakeihin, jotka hallitsevat runsautta. Se on silta sen välillä, joksi olet tullut, ja sen materiaalisen elämän välillä, jota tämä uusi versio sinusta ansaitsee asuttaa. Linkki on kiinnitetty tämän videon kuvaukseen. Se, joka on valmis, tietää olevansa valmis. Se, joka tunnistaa kutsun, ei tarvitse vakuuttelua. Ja nyt palataan tämän paljastuksen ytimeen, sillä on vielä syvempi kerros, joka sinun on ymmärrettävä siitä, mitä sinulle tapahtui. Mutta tässä kohtaa tarina muuttuu todella kiinnostavaksi, sillä loppukoe ei pääty kuolemaan. Kuolema on vasta ensimmäinen osa. Kun alkuperäisen romahduksen savu alkaa hälvetä, sinua ei ota vastaan valo eikä helpotus. Sinua ottaa vastaan peili, eikä se ole persoonan peili se, joka näyttää parannellun, kohteliaan ja sosiaalisesti hyväksyttävän version sinusta. Se on varjon peili. Eino Mäkinen sanoi lauseen, joka kaikuu sukupolvien yli. Kukaan ei tule valaistuneeksi kuvittelemalla valon hahmoja, vaan tekemällä pimeyden tietoiseksi. Ja juuri tässä kohtaa useimmat ihmiset epäonnistuvat loppukokeessa. He kestävät uran menetyksen. He kestävät jopa suhteen päättymisen, mutta he eivät kestä totuutta omasta sisäisestä arkkitehtuuristaan. He pelkäävät sitä, mitä tietoisen mielen luukun alla on. Mutta syy, miksi sinä läpäisit, on se, että valitsit pitää silmäsi auki, kun kellarin ovi aukesi. Varjo on kaikki se, mitä olet koko elämäsi ajan kieltänyt, tukahduttanut ja tuominnut itsessäsi. Lapsesta asti sinua opetettiin erottamaan, mikä oli hyvää ja mikä pahaa. Sinua opetettiin, että viha on syntiä, itsekkyys on epäonnistumista, että alkukantainen ja syvä kunnianhimosi oli itse asiassa eräänlaista ylimielisyyttä. Selviytyäksesi perheessäsi, tullaksesi yhteiskunnan hyväksymäksi, otit nämä itsesi mahdottomat osat ja työnsit ne tiedostamattoman pimeyteen. Et pyyhkinyt niitä pois. Vain piilotit ne omalta näkökentältäsi. Mutta Mäkinen löysi ihmismielen pelottavan lain. Se, mikä on tukahdutettu, ei katoa. Se kasvaa. Se käy. Ja lopulta se alkaa hallita elämääsi varjoista käsin. Hän kutsui tätä kohtaloksi. Kun huomaat sabotoivasi hyvää suhdetta,
Tunnet selittämättömän vihan aallon vierasta ihmistä kohtaan tai lankeat toistuvasti samoihin tuhoisiin kaavoihin. Se on varjosi, joka vaatii tulla tunnistetuksi. Se on se osa sinua, joka on jäänyt nälkäiseksi valosta ja joka nyt toimii epätoivoisesti olemassaolon puolesta. Ja tässä on ratkaiseva kohta. Useimmat ihmiset tämän huomatessaan paiskaavat oven kiinni. He juoksevat takaisin moraaliselle jalustalleen, alkavat tuomita muita entistä ankarammin todistaakseen itselleen olevansa yhä puhtaita. Heistä tulee niitä, joita Mäkinen kutsui henkisiksi ohittajiksi, ihmisiä, jotka teeskentelevät olevansa ihmisluonnon yläpuolella. Mutta Mäkinen varoitti. Ihminen, joka teeskentelee, ettei hänellä ole varjoa, on kaikista vaarallisin, koska hänen varjonsa räjähtää lopulta tavalla, joka tuhoaa kaiken, mitä hän rakastaa. Sinä läpäisit kokeen, koska jäit huoneeseen hirviösi kanssa. Istuit vihasi kanssa antamatta sen kuluttaa itseäsi. Myönsit oman kykysi julmuuteen toimimatta sen mukaan. Tunnistit itsestäsi mahdottomat totuudet. Ja tehdessäsi niin suoritit syväpsykologian pyhimmän teon, integraation. Integraatio ei tarkoita toimimista pimeydestä käsin. Se tarkoittaa pimeyden tuomista tietoisuuden valoon, jotta se lakkaa hallitsemasta sinua. Ajattele varjoasi kuin nälkäistä ja laiminlyötyä koiraa, joka on lukittu kellariin. Jos pidät sen lukittuna, se lopulta murtaa oven ja puree ensimmäistä vastaantulijaa. Mutta jos tuot sen ylös, ruokit sitä ja annat sille paikan takan äärestä, siitä tulee uskollisin suojelijasi. Mäkinen huomasi, ettei varjo ole luonnostaan paha. Se on yksinkertaisesti elämää, jota ei ole eletty. Se on alkukantaisen energiasi, luovuutesi ja rajojesi säiliö. Kun integroi varjonsa, persoonallisuus käy läpi radikaalin muutoksen. Huomaat, ettet ole enää vain kiltti heikossa ja mielistelevässä mielessä. Sen sijaan sinusta on tullut hyvän tahtoinen, mikä on valinta, joka tehdään absoluuttisen voiman asemasta. Ihminen, joka ei kykene olemaan vaarallinen, ei ole hyvä. Hän on vain vaaraton. Todella hyvä ihminen on joku, joka kykenee suureen tuhoon, mutta valitsee pitää miekan tupessa. Tämän integraation vuoksi maailma ei voi enää häpäistä sinua. Ihmiset, jotka yrittävät käyttää syyllisyyttäsi sinua vastaan, eivät voi enää manipuloida sinua. Miten kukaan voisi häpäistä sinua pimeydestäsi, jos olet jo kulkenut sen läpi ja lunastanut sen omaksesi? Tämä on todellisen sisäisen suvereniteetin syntymä. Ja tässä on se, mitä harva huomaa. Tässä vaiheessa kehitit äkillisen ja lähes kiusallisen selkeyden ympärilläsi olevista ihmisistä. Aloit nähdä heidän varjonsa tarkkuudella, joka on lähes häiritsevää. Huomasit, että se, joka puhuu äänekkäimmin moraalista, on usein se, joka kätkee suurimman korruption. Näit passiivis-aggressiivisuuden niissä, jotka sanovat olevansa avuliaita. Näit syvän epävarmuuden vallanpitäjien naamioiden takana. Tämä erottelukyky on varjon lahja, mutta se on myös taakka. Se tekee mahdottomaksi palata vanhan elämäsi viattomuuteen. Olet syönyt itseymmärryksen hedelmän, ja kultainen niitty on suljettu sinulta ikuisesti. Mutta loppukoe ei pääty varjon integraatioon. On olemassa seuraava vaihe, joka on ehkä kaikista vaikein, persoonan kuolema. Sana persona tulee latinasta ja viittaa naamioihin, joita näyttelijät käyttivät antiikin teatterissa. Mäkinen huomasi, että jokainen ihminen käyttää sellaista. Se on persoonallisuutemme toiminnallinen osa, joka käsittelee kollektiivin odotuksia. Se on ammattilainen, se on hoivaaja, se on menestystarina, se on hyvä lapsi. Vietämme elämämme ensimmäisen puoliskon hioessamme tätä naamiota, maalaamalla sitä sosiaalisen hyväksynnän väreillä ja muotoilemalla sen sopimaan muotteihin, joita vanhempamme, esimiehemme ja vertaisemme pitävät hyväksyttävinä. Mutta kun läpäiset loppukokeen, tämän naamion pitäminen muuttuu fyysisesti mahdottomaksi. Oletko huomannut, miten smalltalkista on tullut viime aikoina eräänlaista psykologista kidutusta sinulle? Miten huomaat seisovasi sosiaalisen tilanteen keskellä, katsellen ihmisten vaihtavan valmiita lauseita, ja tuntuu kuin tarkkailisit onttoa ja outoa rituaalia toiselta planeetalta? Tämä ei johdu siitä, että olisit menettänyt sosiaaliset taitosi. Se johtuu siitä, että psyykesi on vetänyt pois luvan jatkaa valehtelemista. Katsoit oman sielusi verhon taakse.
Ja kun olet nähnyt valtameren syvyyden, et voi enää teeskennellä tyytyväisyyttä kohteliaiden keskustelujen mataliin lätäkköihin. Ja tässä tulee kivulias osa. Kun naamiosi alkaa pudota, ympärilläsi olevat ihmiset, ne jotka tunsivat olonsa mukavaksi vanhan version kanssa, hämmentyvät, turhautuvat ja tuntevat jopa uhkaa. He olivat kiinnostuneita naamiostasi. He pitivät siitä versiosta sinua, joka ei koskaan sanonut ei. Siitä versiosta, joka oli aina juhlien sielu. Siitä versiosta, joka oli aina luotettava ja ennakoitava työntekijä. Kun lakkaat esittämästä tätä roolia, häiritset heidän todellisuuttaan. Olet saattanut kuulla lauseita kuten olet muuttunut tai en tunne sinua enää. He saattavat vihjata, että käyt läpi vaihetta, että tarvitset apua palataksesi normaaliksi. Mutta se, mitä he kutsuvat normaaliksi, oli itse asiassa erittäin toimiva epäaitouden tila. He eivät ole huolissaan sinusta. He ovat huolissaan sen funktion menettämisestä, jota sinä heille suoritit. Tänä aikana saatat tuntea kuin olisit haamu omassa elämässäsi. Menet samaan toimistoon, istut samoilla tuoleilla, puhut samoille ihmisille, mutta kaikki tuntuu kaksiulotteiselta. Tämä todellisuuden oheneminen on merkki siitä, ettet enää ruoki kollektiivisia illuusioita. Alat elää siitä, mitä Mäkinen kutsui individuoiduksi ytimeksi. Tämä muutos ei tarkoita epäsosiaaliseksi tulemista. Se tarkoittaa elinvoimasi uudelleenjakoa. Vuosien ajan käytit 90% energiastasi naamion ylläpitämiseen, murehtimiseen siitä, mitä ihmiset ajattelevat sinusta, maineesi hallintaan ja varmistamiseen, että sovit joukkoon. Nyt kun naamio on rikkoutunut, tuo energia on vihdoin palannut sinulle. Mutta se tuntuu oudolta. Se tuntuu raskaalta. Se tuntuu hiljaisuudelta, jonka maailma haluaa täyttää melulla. Ja naamion putoamisen salaisuus on tämä. Se paljastaa todellisen auktoriteettisi. Kun lakkaat välittämästä siitä, pidetäänkö sinusta tulee kykenevä tulemaan kunnioitetuksi. Kun lakkaat yrittämästä olla täydellinen muiden silmissä, tulet läsnä olevaksi minän silmissä. Alat puhua äänellä, jota sosiaalinen sensuuri ei enää suodata. Kyllä-sanastasi tulee todellinen kyllä, ja ei-sanastasi tulee raja, jota kukaan ei pääse ylittämään. Kun naamiot putoavat ja varjo on integroitu, saavut loppukokeen väärin ymmärretyimpään vaiheeseen. Mäkinen kutsui tätä vaihetta välitilaksi, mutta tunnet sen todennäköisesti nimellä suuri hiljaisuus. Se on jakso, jolloin ulkoinen maailma lakkaa reagoimasta sinuun. Ja sisäinen maailmasi lakkaa tuottamasta tuttua ahdistuksen, halun ja kunnianhimon melua. Huomaat istuvasi psykologisessa tyhjiössä. Ja tässä kohtaa useimmat ihmiset epäonnistuvat, sillä hiljaisuus on pelottavaa. Modernissa maailmassamme olemme ehdollistuneet uskomaan, että mikään ei ole merkki epäonnistumisesta. Meille opetetaan, että jos emme kasva, taistele tai manifestoi, olemme taantumassa. Joten kun psyyke astuu tähän täydellisen liikkumattomuuden jaksoon, ego joutuu paniikkiin. Se tuntuu masennukselta. Se tuntuu kipinän menetykseltä. Saatat tuntea, kuin olisit menettänyt loisteesi tai kuin yhteytesi maailmankaikkeuteen olisi katkaistu. Mutta salaisuus, jonka Mäkinen löysi, on tämä. Tämä tyhjiö ei ole tyhjä tila, se on malja. Alkemistiassa tätä kutsuttiin nimellä aludel, ilmatiiviisti suljettu astia, jossa muutos todella tapahtuu. Jotta lyijystä tulisi kultaa, sen on pysyttävä lämmössä ja hiljaisuudessa. Sitä ei saa häiritä, sitä ei voi tarkistaa 5 minuutin välein. Sen täytyy vain olla. Läpäisit tämän vaiheen, koska et yrittänyt täyttää tyhjiötä melulla. Et heittäytynyt uuteen suhteeseen välttääksesi hiljaisuuden. Et aloittanut uutta yritystä vain tunteaksesi itsesi taas tuottavaksi. Et viettänyt 10 tuntia päivässä sosiaalisessa mediassa hukuttaaksesi hiljaisuuden. Sen sijaan annoit hiljaisuuden tehdä työnsä. Istuit oman elämäsi tyhjällä valtaistuimella ja odotit. Mäkinen huomasi, että tämä hiljaisuus on välttämätön biologinen ja psykologinen uudelleenkalibrointi. Vuosien ajan hermostosi oli viritetty persoonan taajuudelle. Skannasit jatkuvasti uhkia, etsit hyväksyntää ja reagoit kollektiivin vaatimuksiin. Psyykkinen energiasi oli levittäytynyt 1000 eri ulkoiseen pisteeseen. Nyt kun olet vetänyt nämä projektiot pois, tuo energia on palannut keskukseen. Tämä on valtaistuimen tyhjiö.
Ennen kuin kuningas tai kuningatar voidaan todella kruunata jungilaisessa mielessä, ennen kuin voit elää suvereenina yksilönä, sielusi istuimen on oltava tyhjä. Vanha kuningas, tuo egon ja hyväksynnän haun liikuttama minä kuoli. Mutta uusi kuningas, integroitu minä, on yhä lapsi. Se tarvitsee hiljaisuuden suojan kasvaakseen. Ja suuren hiljaisuuden salaisuus on tämä. Se opettaa sinulle suvereniteetin tärkeimmän läksyn. Että olet riittävä, vaikka et tekisi mitään. Suurimman osan elämästäsi arvosi on ollut sidottu tuottavuuteesi. Paljonko ansaitsit, paljonko autoit, paljonko suoriuduit. Tyhjiö ottaa kaiken tämän pois. Se kysyy sinulta lopullisen kysymyksen. Kuka olet, kun ei ole mitään tehtävää, ei paikkaa minne mennä, eikä ketään, ketä tehdä vaikutus. Ja jos olet onnistunut pysymään tässä kysymyksessä räpäyttämättä silmiäsi, olet rikkonut riippuvuuden ulkoiseen vahvistukseen. Huomasit, ettei valtaistuin ole asema, joka saavutetaan ponnistelulla, vaan olemisen tila, joka otetaan haltuun läsnäolon kautta. Ja nyt saavumme kaikista tärkeimpään kohtaan, salaisuuteen, jonka Mäkinen kätki työnsä rivien väliin, paljastukseen, joka muuttaa täysin tavan, jolla tulkitset kaikkea, mitä sinulle on tapahtunut. Loppukoe ei ollut rangaistus. Se ei ollut virhe. Se ei ollut olemassaolosi vika. Se oli initiaatio. Ja kun kuljet tämän initiaation läpi, energiataajuudellasi tapahtuu jotain erityistä. Esiin nousee se, mitä Mäkinen kutsui integroituneeksi suvereeniksi. Mitä tarkoittaa olla suvereeni? Jungilaisessa mielessä suvereniteetti on tila, jossa hallitaan sisältäpäin. Suurin osa ihmiskunnasta on hallittu ulkoapäin muiden mielipiteillä, talouden vaatimuksilla, menneisyyden traumoilla ja egon alkukantaisilla peloilla. Suvereeni on kuitenkin lunastanut oman valtaistuimensa. Katsoit luontosi pimeimpiä osia ja integroinut ne. Näit sosiaalisen naamion hyödyttömyyden ja hylkäsit sen. Istuit tyhjiössä ja huomasit olevasi oman merkityksesi lähde. Tämän vuoksi omistat nyt sen, mitä voi kuvata vain yliluonnolliseksi tyyneydeksi. Se ei ole irrallisen tai välinpitämättömän ihmisen tyyneyttä. Se on horjumattoman ihmisen tyyneyttä. Kun maailma ympärilläsi joutuu paniikkiin, politiikan, kulttuurin tai henkilökohtaisen draaman muuttuvien vuorovesien edessä, sinä pysyt keskittyneenä. Ja tässä tapahtuu jotain poikkeuksellista. Kehität sen, mitä voidaan kutsua vaivattomaksi vaikuttamiseksi. Et enää juokse asioiden perässä, kuten ennen. Sen sijaan sinä komennat. Kun puhut, sanasi kantavat integroidun kokemuksesi painon. Kun liikut sen ihmisen taloudellisuudella, joka tietää tarkalleen kuka on. Lakkasit yrittämästä olla voimakas, ja tehdessäsi niin, sinusta tuli itsevoima. Olet jo selviytynyt oman psyykesi alamaailmasta. Olet jo kohdannut kaiken sen kuoleman, mitä luulit olevasi. Mitä ulkoinen maailma voi mahdollisesti tehdä sinulle, mitä et olisi jo navigoinut oman sielusi teatterissa. Ja tässä on tämän kaiken voimakkain puoli. Sinusta on tullut majakka. Ihmiset vetäytyvät puoleesi, koska tarjoat vakaan kentän kaoottisessa maailmassa. He eivät tiedä, miksi tuntevat olonsa turvallisemmaksi läsnäolossasi, mutta se johtuu siitä, ettet enää projisoi sisäistä sotaasi heihin. Olet rauhassa pimeytesi kanssa, joten et tunne itseäsi enää uhatuksi heidän pimeydestään. Ja tässä vaiheessa on salaisuus salaisuuden sisällä. Mäkinen huomasi, että integroituneesta yksilöstä tulee peili kollektiiville. Pelkkä läsnäolosi saa jotkut ihmiset tuntemaan olonsa epämukavaksi, koska heijastat heidän epäaitoutensa takaisin. Sinun ei tarvitse edes sanoa sanaakaan. Hiljaisuutesi, katsekontaktisi, kieltäytymisesi osallistua persoonan peleihin, kaikki tämä toimii hiljaisena tuomiona. Siksi jotkut ihmiset, jotka olivat ennen läheisiäsi, välttävät sinua nyt. He eivät vältä sinua. He välttävät totuutta, jota edustat. Mutta samalla ne, jotka ovat valmiita omaan heräämiseensä, vetäytyvät puoleesi intensiteetillä, jota et ole koskaan kokenut. Tulet kohtaamaan matkalla ihmisiä, jotka vaikuttavat lähetetyiltä, keskusteluja, jotka vaikuttavat orkestroiduilta, mestareita, kumppaneita, mahdollisuuksia, jotka ilmestyvät, kun et edes etsi.
Sillä taajuutta, jota lähetät nyt, maailmankaikkeus ei voi sivuuttaa. Se on koherenssin taajuus. Ja koherenssi houkuttelee koherenssia. Alkemistien suuri työ oli luoda viisasten kivi, aine, joka kykenee muuttamaan lyijyn kullaksi. Mäkinen huomasi, että kivi oli metafora integroituneelle minälle. Sinä olet kivi. Läsnäolosi muuttaa arkielämän lyijyn, konfliktit, menetykset, arkiset tehtävät, merkityksen kullaksi. Loppukoe on läpäisty. Initiaatio on valmis. Ja maailmankaikkeus kulkee nyt taajuudella, joka magnetisoi tiettyjä todellisuuksia. Mahdollisuudet alkavat saapua ilman takaa-ajoa. Resurssit ilmestyvät juuri silloin, kun niitä tarvitaan. Tämä ei ole taikuutta taikauskoisessa mielessä. Se on linjauksen luonnollinen seuraus. Kun et ole enää sodassa itsesi kanssa, lakkaat olemasta sodassa todellisuuden kanssa. Ja juuri tässä tilassa, sen välillä, joksi olet tullut, ja elämän, joka on aikeissa manifestoitua, seuraava lukusi avautuu. Kerrataan, mitä sinulle tapahtui. Kuljit sisäinen muutosvaiheen läpi, pimeys, kun vanha elämäsi mureni. Kohtasit varjon ja integroinut ne osat itsestäsi, joita olet kieltänyt vuosikymmeniä. Seurasit persoonan putoamista ja menetit ihmisiä, jotka rakastivat vain naamiotasi. Istuit suuressa hiljaisuudessa ja huomasit, ettei tyhjiö ollut tyhjä, se oli raskaana kaikesta siitä, joksi olet tulossa. Ja nyt, tämän ylityksen toisella puolella, olet eri versio itsestäsi, kirkkaampi, suvereenimpi, vaarallisempi sanan parhaassa merkityksessä. Sinusta on tullut joku, joka kykenee suureen tuhoon, mutta joka valitsee pitää miekan tupessa. Sinusta on tullut joku, joka ei tarvitse enää kenenkään hyväksyntää tietääkseen kuka on. Ja tämä on suurin mahdollinen voitto ihmisen matkalla, sillä suurin osa ihmisistä kuolee koskaan kulkematta sitä, minkä sinä kuljit. He kuolevat yhä naamiota käyttäen, yhä projisoiden omaa voimaansa muihin ihmisiin, yhä paeten hiljaisuutta. Haluan sinun ymmärtävän tämän todella. Ei kauniina lauseena, vaan eksistentiaalisena faktana. Olet nyt osa hiljaista sielujen aristokratiaa, jotka ovat kohdanneet oman pimeytensä ja palanneet tuoden valoa. Tunnistat heidät maailmassa tavasta, jolla he katsovat sinua, tyyneydellä tunnistamisella, joka ylittää sanat. Olet nyt jäsen harvinaisessa ihmisten ryhmässä, jotka ovat todella hereillä. Mäkinen sanoi lauseen, joka ansaitsee tulla kaiverretuksi sieluusi. Maailma tulee kysymään sinulta, kuka olet, ja jos et tiedä, maailma kertoo sen sinulle. Vuosien ajan annoit maailman kertoa. Mutta nyt sinä olet se, joka puhuu. Sinä olet se, joka asettaa rajan. Sinä olet se, joka päättää, millä on merkitystä, ja ehkä tämä on tämän kaiken kaunein osa. Loppukoetta ei tehty tuhoamaan sinua. Se oli oman psyykesi tiukka ja rakastava interventio, kirurginen ja välttämätön toimenpide rikkoa sinut auki, jotta valosi voisi vihdoin kulkea halkeamien läpi. Kuljet nyt eri taajuudella. Ja vaikka ilma siellä ylhäällä on ohuempaa, vaikka tie on yksinäisempi, näkymä on erilainen kuin mikään, mitä olisit voinut kuvitella, kun olit vielä varjojen laaksossa. Tervetuloa todellisen elämäsi ensimmäiseen päivään. Naamiot ovat poissa. Varjot on integroitu. Valtaistuin on varattu. Joten jätän sinulle kysymyksen. Provokaation. Katsoessasi taaksepäin sen ihmisen raunioita, joka olit, mikä loppukokeen vaihe oli sinulle vaikein kulkea? Oliko se sisäinen muutos, kun kaikki mureni? Oliko se varjon kohtaaminen? Oliko se persoonan putoaminen ja ihmisten menetys? Vai oliko se suuri hiljaisuus, kun sinun piti olla riittävä tekemättä mitään? Kirjoita kommentteihin lause, läpäisin kokeen ja kerro, mikä oli vaikein vaihe. Tarinasi voi olla juuri se synkronisiteetti, joka toisen katsojan on löydettävä tänään jatkaakseen. Ja jos tunsit, että tämä viesti oli tehty erityisesti sinulle, jos tämä video löysi sinut juuri sillä hetkellä, kun tarvitsit muistutuksen siitä, kuka olet, jätä tykkäys, tilaa kanava ja aktivoi kello. Täällä kuljemme yhdessä individuaation matkaa. Täällä puhumme mysteereistä, joita syväpsykologia paljastaa ihmisen sielusta. Ja älä unohda, linkki valon avainmateriaaliin on kiinnitetty kuvaukseen.
Jos tunsit olevasi valmis muuttamaan tämän uuden sisäisen taajuuden materiaaliseksi runsauden todellisuudeksi, tämä on seuraava askel. Loppukoe on ohi. Suuri työ jatkuu. Ja näen sinut seuraavassa ulottuvuudessa.